kaikille, mikä ne on miilistä. Mun mä kutsun itse tää on mun video tosiaankin. Ja tätä YouTubeamista nyt kuukaus mietin, että aloitanko vai enkö. Niin mä oon nyt päätynyt semmoiseen tilanteeseen, että kyllä mä sen aloitan. Ja niin, noin elittäparosta kyllä. Joo. Eli mä käytän tätä Santyx-tuben Santyx Game X Santyx Gamesin dekkiä. Linkki tulee descriptioniin. Hän on aivan mahtava ihminen. Hän on mun kaveri. Ja tulkaa itikat voittaa klääniin, jos teillä on tarpeeksi boksuja. Se on 400 ja niin. Elikkäs. Mitäs mä olin kaupassa? Niin, että X Santyx Gamesin dekki ja se on täällä itikat voittaa nimellä Santyx Tube ja meillä on sitten täällä itikat voittaa 1. Itikat voittaa. Mä voisin tässä vetää 2 tai ihan saakkaista peliä kasaan, mutta yritetään. Ja mulla on tämmönen, no mennään suoraan testailemaan. Good luck heitetään sille kaverille. Ja niin. Joo, koitan nyt pelata ihan fiksusti tän matsin. Katsotaan vastaako siihen mitä okei. Level 3 prinssi. Tätä mä vähän pelkäsinkin, eli laitetaan Fire Spiritsit. Sit Jonne Horre sinne, niin. Mun onneksi säppi tohon. Se osu kaikkiin. Tonne voitais laittaa Arsus. Ja ehkä uuden palluunin. Okei, sekin laittaa pallon. No ei oo tohon mitään muuta. Sitten noin Fire Spiritsit. Joo. Okei. Äänet on pikkuisen. Tää on kestänyt 3 minuuttia. Mä koitan pitää tän sille alle 10 minuuttisena. Jos haluatte vähän pitempiä videoita, mä voin kyllä tehdä, mutta mun tila nyt ei oikein riitä. Okei. Jaa. No he. Mitä arsuus tonne noin. Ai että. No mut nyt selvis jotenkin te. Ja sori jos mä puhun vähän hiljaa. Mulla on tää yöllä kotona. Mä laittaa Skarmin ja Balluunin. Zap. Ja tää on ihan hyvä dekki. Mä oon testannut. Mä oon vetänyt tällä pari voittoa, pari vastarinneksi. Ois ollut 2 häviöä. No, jotain pari häviöä sitten kanssa. Itse asiassa mä oon koittanut sitä dekkiä 3. Katsotaan, että toi visu menee. Voidaan laittaa sitten pallo keskelle. Yes, well played, good game. Ja tässä oli eka video.
video ehkä tässä. Eka video ehkä tässä. Joten, eli tulkaa jos voittaa niin mä näytän teille nopeasti vielä. Täällä on 2, 3 ja 1 lääni. Ja nyt katsotaan Juho 2114. Missäs on Juho 2114? Tossa. Joo, se olisi varkin. Joo. Ei. Se olisi tässä. Mulla ei oo muuten lege. Eli se video olisi tässä. Tykätkää jos tykkäsitte. Ja tilatkaa mun kanava, kun mulla on kohta 10 tilaajaa ja mä voisin tehdä jonkun ihan pienen spesiaalin. Joo. Jos haluat pitempiä videoita, laittakaa tuonne kommenttia tonne kommenttilootaan. Ja ei oo muuta kuin moro!